Lauantaita 18.5.24. Ensinnä todetaan, että eilen saatiin tauko tupakilpiin, kuten eilisen videon kattuneet ette tietää. Nyt sitten, niin mä löysin taas sen telineen. Niin, Volvo tuli viime viikon lauantaina takaisin kotosalle, oltuaan parisen viikkoa reissussa, ja sen reissun aikanahan tuossa oli pari pikku ongelma. Ensinnä tuli maininta, että tai tieto, että toi ahdin olisi lakannut toimimasta. No, se osoittautui vääräksi informaatioksi. Kyse oli vaan siitä, että ahtopainemittari tippui nolliin. Ja syy ei suinkaan ollut se, että ahdin olisi hajonnut, vaan että kaikkien muutamien välivaiheiden jälkeen tultiin siihen tulokseen, että ahtopaine kautta, siis imusarjan paineanturi, ahtopaine, lämpötila, näin poispäin, se oli antautunut. Ja sen vaihtaminen toi kuulemma paljon lisää suorituskykyä, semmoista, mikä on ilmeisesti ollut hukassa vuosia. Jättekiva. Ja toinen asia, niin tästä härvelistä vähän hajosi kytkin. No, se ei ollut sen pahempi onneksi tällä kertaa, kuin että kytkimen työsylinteri levisi. Se puhalsi paineilmat hydraulipuolelle, jossa seurasi se, että kun korkin avasi sen säiliöön, niin se oksensi öljytulos. Ja no, sitten siihen kaupan päälle vielä hajosi toisestakin päästä painelinjaa, eli tuosta polkimelta sylinteri siitä läsee mäntä. Mutta niin, ne on vaihdettu, ne on korjattu. Ja nyt mennään pienelle bonkihakureissulle naapurikuntaan, niin tulee vähän koeettua tuo. Lähdetään reissuun. Subjektiivinen näkemys hanttimiehen paikalta kuulostaa pirteämmältä ja jonkunnäköinen kiihtyvyyskin tuntuu, että Tommi voi olla oikeassa. Tää on saattanut löytää hevosvoimia tähän. Näinkö mä väärin vai vihertääkö pelto sillä puolella? Voi olla, että mulla viiraa silmissä. Kauttaaltaan peltotyötä vissiin tehty. Juututtiin Huittisten ainoisiin liikennevaloihin. Vaikuta erityisen laiskalta enää. Vaan eiköhän tämä tästä. Hyvää lauantai-illan jatkoa. Videolle pieni loppukevennys. Koira. Tai sellaisen pienoismalli.